vastaan näinkin suurieleisesti. Niin, no että niin kuin sanoin, niin ketä kiinnostaa Euroviisut? Ei ainakaan mua. Kato Pekko. Mitäs Pekko, muusikko ja taiteen, terve Pekko Morgana. Mitäs kysykää, niin mä vastaan. Mä oon ollut kuvattavan aikaisemmin. No mikäs sut tuo tänne tänään? No mut tuo tänään tällä hetkellä, miten tahansa menekään eteenpäin, käkällä ja kaikille muusikoille ja muille taiteilijoille terkkuja. Noin. Ja tässä on maalaustapahtuma, kulttuuritapahtuma, niin että kato, kun ne jävät panee kladilla niin puihinkin kiinni, voi ja noin niin laillisesti, ettei poistavuus sano milistä. niin kato, kladitettiin tuo ympäri noin, niin se on, kato, kessi, nokkalätkiä, Posse-Fogma lähtee se menneisyydeltä, niin 90-luvulta alkaa näin. Niin laillinen tapahtuma tuo, että siinä on Pekka Saaren lupa. Joo. Näin poispäin ja noin poispäin. Tähän tulee Euroviisut, niin aika tylikas täällä kaikille, kerää kulttuurillisia ihmisiä paikan päällä. Siellä on hieno näin, yhtiömme kiittää, mutta kiittää myös enimmälti kuvaajaa. Siellä on hienon näköinen grafiitti syntymässä, me käydään kohta tsiikaamassa.